Heikkilä pääse. IFK heittää. Vastokangas. Abubakari. Nyt kuitenkin Abubakarilta todella heikko syöttö. Kallinen väliin. Kallinen lähtee laukomaan! Ja Seulu kaventaa 3-1. Jere Kallinen maalintekijä. Se on ensimmäinen AC Oulun tekemä veikka. Radetski, joka ei varmasti täysin omimmalla paikallaan tuolla topparina ole. Nyt palloa pystyyn, miten käy avustava lippu. Se pysyy alhaalla. Jokelainen lähtee laukomaan ja pallo häkkiin. Jokelainen tasoittaa kamppailun 1-1 ja Raatistadionin yleisö repeää liitoksistaan ensimmäinen maali kotikentällä. Oikeajalkainen 0-4 syntynyt oululaispelori. Tassu pystyyn. Ja katsotaan millainen on Liimatainen toimitus. Siihen se tulee loistavasti ja maali syöttä välittömästi. Näin tullaan Veikkausliigakentille. Mieletön debyytti kyllä Otso Liimatalta. Ja Oulu nousee 2 maalin päähän. 16-vuotias Otso Liimatta. AC Oulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Seutuville, mutta nyt on se seuraava kulmapotkupaikka. Ja siihen vaarallisesti tulee ja siitä nyt on vaikea hahmottaa, että kuka sen laittaa lopulta sisään. Pallo siitä siirretään, käännetään siihen maalin edustalle ja sen jälkeen peli on 1-1. Jyrki Alokinen siellä omiaan voimakkaasti ohjeistaa. Ja se tietenkin nyt KTP kannalta, että ei sitä ensimmäisen puolijan tapaista vetäytymistä saa kyllä tulla, koska muuten tässä oululaiset pääsevät jauhamaan vaikka kuinka paljon ja niin pääsevätkin, kun Niklas Jokelainen iskee Oulun 2-1 johtoon. Siinä ei kauan olekaan tuhissut edellistä maalista, parisen minuuttia ehtii mennä. Pallo tuleekin, siihen Agiri tulee heti eteen. Pidempää palloa ylös kuitenkin laitetaan, siihen pääsee KTP katkoon Paavola. Agiri kuitenkin syötte epäonnistuu, Heikkilä tulee siihen kiinni. Nyt sitten menee Leinosen jalan alta pallo ja taas on kiirettä, loistava Jokelaisen syöttö ja siinä mennään Lepolasta ohi ja laitetaan palloa maalin kattoon. AC Oulu siirtyy 3-1 johtoon tässä pelissä. No takana 80. peliminuutti käynnissä Oulun Raatistadionilla. Raatin lehterit kaikuvat jälleen rytmikkäistä aplodeista, kun Kallisen pusko lähtee ja sinnehän se menee. Ja nyt se merkataan sitten Rutsille. Tätä maalia ei kukaan omaksi enää tuomitse. Lehti yleisö lyö tahtia, ne vaan antaa luvan Jermessä pistää pallon. Tällä kertaa etutolpalle, siellä se poppii vieläkin viitosen boksissa, mutta Matti Peltola on viivalla ja hoitaa HJK:n puolesta tuo homman. Salanovic nappaa pallon vielä itselleen. Mitä mies keksii, nosto sinne pilkun tuntumaan, Rutsin pusku. Edelleen pikku paniikki HJK:n boksissa, Opara, Jermenko hakee takaisin kauan, kun ketä pääsee tuolla. Sale keskustaan Rafinha pyöräyttää pallon tyylikkäästi Apo Heikkilän. Heikkilän siirto laitaan, sieltä korkea keskitys, Sale nousee sinne murin ja myös sitten verkossa. Se on Matia Pare, joka siellä on eikä nouse, Jouni lämätti sen lippu. AC Oulu kuittaa HJK:n tasoituksen saman tien perään. 76. minuutti täyttyy samalla kuin Matti Latio Pare. AC Oulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu. Hidastuksen aikana sitten Drew Rafter raapaisee pallon kotijoukkueen haltuun. Malolo, Raitten Mouser. Sveitsiläisen hieno pallo eteenpäin Jokelainen. Jokelainen vastaan Valencia. Hieno siirto viereen ja siinä on paikka kalannut maalille ja pallo maaliin. Usman Sale päättää tämän kauniin oululais vastahyökkäyksen hienolla tavalla. Pallo rivan kautta sisään ja nyt sitten Oulu kaventaa lukemat 2-1. Kulmanen tuntumassa ja ei oikein tiedä, lähteekö vasemmalla vai oikealla jalalla, kumman tarjous sitten
kertaa jokelaisellakin käsi on pystyssä, joten sieltä merkkiä sitten omille joukkuetoverille täältä pesee myös nyrkkeilee. Nyrkkeilee siihen 16 alueen sisään. Edelleen pallo pyörii! Se pyörii siellä ja laki on paara! Homman tavoittaa 2-2 ja tänään on kyllä kulmapotkuissa. On kulmapotkuissa ideaa molemmilla joukkueilla ja nyt sitten Oulu kampeaa lukemat tasoihin. Onnistuuko Salanovic? Ratiletrit. Me pääsevät irti tämän maalin myötä. Pallo varmasti sisään. Se on johtaa 1-0 19 minuuttia Raatissa takana. Kyrppipaiden itselleen otti. On tehnyt ison eroavaisuuden Aseulun hyökkäys pelaamiseen. Sergei Eremenko puolestaan antaa tämän kulman potkuun. Se tulee kierteisenä. Mä ollut Interille. Hankalia, kuten studiossakin käytiin läpi, tästä kuitenkin Inter selviää uutta keskitystä, tulee ja sieltä tulee myös AC Oulun avausmaali. Se tulee, se merkataan Interin omaksi maaliksi, mutta kaikki kelpaa AC Oululle ja se on Salanovic, joka tuokin pallon sinne keskelle lähetti. Tietää, mutta millä mennään nyt? Lähteekö aavistamaan, jääkö keskelle odottamaan Salanovicin ratkaisu, että se kuitenkin tulee ja keskelle jää Voisander! Ja maalia näyttää siellä avustava! Ja se on 2-0 johtoon! Laitto edellisen keskelle, mutta laitto sen niin ylemmäksi. Oululta ei varmaan suuri yllätys katsojille, että Eremenko-veljeksistä nuorimmainen pääsee erikoistelta antamaan pallon ilmassa. Tulee hyvin pilkun kohdalle, mutta Friberi katkaisee. Salanovic hakee vasuria vapaaksi, vetouttaa Kimmokke ja sen jälkeen sieltä pääsee Laki Opara iskemään tilanteeksi 0-1 AC Oululle. Siinä Oululta loistavasti pelattu erikoistilanne. Breitenmoser. Alanko. Breitenmoser nimenomaan nyt pääsee jälleen palloa törkkäämään siihen viereen. Usman Sale. Jeffrey vastassa. Nurmela. Yllättävän paljon tilaa. Nurmelalla hieno keskitys ja Alangon ensimmäinen tämän kauden maali tulee nyt tänään Raatin illassa. Ja Alanko puskee lukemat 1-1. Anselmi Nurmelalla hieno keskitys, mutta paljon siinä Nurmelalla on kyllä tilaa. Häältä pyrkii jälleen IFK paineistamaan. Rafinha, pitkä avaus jälleen kohti Usman Salea. Sale pääsee vielä pelaamaan maalin eteen ja pallo myös maaliin. Maalintekijänä Samu Alanko. 9. peliminuuttia AC Oulu 0-1 johto. AC Oulun fanituotteet myy urheilukauppa.eu.